kalpa päätyy. Henri Tux käy antamassa sieltä taklauksen. Jokerit ja Väänänen pitää kiekon alueella. Deiner saman tien siellä. Henri Tux loukkaa nyt jalkaansa. No, ekat 2 viikkoa oli ihan sitä, että periaatteessa pelkkää lepoa ja makailua. Ei oikein saanut tehdä mitään, mutta nyt tämä viimeinen kuukausi on saanut alkaa reenaa, vähän kuntopyörää ja crossia. Ja sitten saanut nyt on käynyt pari kertaa jäällä ja sitten vesijuoksua, uintia. Tollaista noin mä oon nyt tehnyt tässä nämä kuukauden verran. Et koko aika tulee enemmän kuormitusta, että on tässä kuitenkin vielä 2 kuukautta. Tai 1,5 kuukautta siihen, että on pelikunnossa, että siihen on vielä matkaa. Millainen olo sulla on ollut tämän prosessin aikana? Tuommoisia kuitenkin aika semmoisia vauvan askeleita, että tässä mennään koko ajan eteenpäin. Että niin kuin liikaa ei voi tehdä missään vaiheessa, että pitää mennä askel kerralla. No totta. Ihan aluksi harjoiteltiin keppien kanssa kävelyä hissukseen ja nyt mä oon 2 viikkoa ilman keppejä mennyt. Että periaatteessa nyt vasta sellaisia isoja harppauksia alkaa tulee. Että se alku oli aika sellaista. Periaatteessa opeteltiin ihan alusta kävelee. Ei se kävely vieläkään ole normaalia, mutta nyt sitä nyt pääsee tuonne jäälle, niin alkaa niitä tuloksiakin tai silleen päästään aika nopeastikin eteenpäin tämän kuntoutuksen suhteen. Haaveileet siellä tässä vaiheessa niin kuin tavallaan siitä seuraavasta pelistä vai pystyykö ajattelemaan niin pitkällä? No, sanotaanko näin, että mä oon vähän sulkenut noi pelijutut pois, koska totta kai haluaa pelaa, niin siinä vaan tulee paha mieliä silleen, jos lähtee tollasia, että mä nyt menen päivä kerrallaan, viikko kerrallaan ja koitella miettivät niin paljon niitä pelejä. Kyllä sit kun se kuukausi, pari viikkoa siihen ekaan peliin, niin kyllä se sitten alkaa tulla semmoinen pelijännitys ja semmoinen halu taas. Tuossa on ollut aika paljon muitakin loukkaantuneita. Onko niistä ollut seuraava? Sulla on kuitenkin ihan erilainen vamma kuin muilla, niin oletko joutunut tekemään yksikin sen suurimmaksi osaksi nämä kaikki kuntoutusjutut? No, suurin osa, että kuitenkin tuolla kunto- tai punttisalilla on suuri aika vietetty, että siellä on ollut Henkka ja siellä ollaan tehty yhdessä vähän yläkroppaa ja poljettu pyörää. Niin kerro vähän, tänään oli tuimassa ja varmaan on ollut aika paljon tuolla hallilla. Kerro vähän siitä, että miten se vesi auttaa tätä kuntoutusta. No vielä ei ole voimaa tarpeeksi tuossa pohkeessa, että se vesi vähän kannattaa mua ja mä pystyn tekemään paljon enemmän juttuja ja vähän niin kuin tuottaa sitä voimaa siellä vedestä on pohkeelle. Että samalla totta kai se toimii tällaisen palauttavana elementtinä, että vaikka mä en tässä hirveästi ole niin raskas tehnyt mitä nämä muut täijät, mutta kyllä mun silti pitää vähän pitää lepoakin eikä koko ajan vaan rasittaa tätä pohjetta. Nyt oot parin päivän päässyt jäälle, miltä se on tuntunut? No erittäin. Ei se tunnu hyvältä, mutta mielelle erittäin hyvä ja totta kai jäälle kun pääsee, niin siellä on hieno olla ja nyt vaan pitää hakea sitä tuntumaa, mutta sielläkin mennään pikkuhiljaa pieni askelin, niin kuin aluksi tuon kävelyn suhteen, niin nyt on luistelun suhteen sama juttu. Kaitsu, tänään olitte Tintin ja Vallen kanssa tuolla vedessä. Kerro vähän siitä, millainen elementti se on näin niin kuin kuntoutuspuolella. Vesi on sellainen elementti, että sinne päästään hyvin akuutissakin vaiheessa kuntouttamaan ja saadaan kuormitus pois tuollaiselta vammautuneelta alueelta ja voidaan muuten kroppaa kuormittaa fysiologisesti aika hyvin. Mitäs nämä pelaajat on ottanut tämmöisen vastaan, että aamuvarhaisella mennään uimahallille? Ihan hyvin, ei siinä mitään, nehän menee sinne mihin käskettä. Kuinka pitkiä päiviä tulee tämmöiselle kuntoutusvaiheessa oleville pelaajille? Joskus tuntuu, että ne on paljon pidempiä kuin semmoiselle pelaajille, jotka treenaa tuolla ihan normaalisti ja pelaa? Luonnollisesti siihen tulee tuo harjoittelu, missä on erityisharjoittajat ja se vie vähän enemmän aikaa ja sitten tulee tietysti noin hoidot päälle, että kyllä siinä saattaa mennä useampi tunti. Mikä se teidän rooli noin niin kuin kuntoutusvastaavina on ja fysioterapeuttien on tässä prosessissa? No meidän rooli on suunnitella ja viedä sitä kuntoutusta eteenpäin nousujohteisesti ja saadaan se kaveri tuonne jäälle mahdollisimman nopeasti.
kuinka paljon se on myös niinku keskustelua sen ihan pelaajan kanssa, että kuinka paljon hänellä on sanavaltaa siihen, että mitä tehdään ja mitä ei tehdä? Luonnollisesti se on niinku tommoista moniammatillista keskustelua, että me keskustellaan tietysti lääkärin ja valmentajien ja pelaajan kanssa myöskin. Okay, Ben, welcome back to Finland, and first of all, a few words about the injury in late October in Karlstad. It looked pretty bad. Can you give us your thoughts about that? Yeah, like you said, I just took a real tough hit. You know, I didn't see the guy coming. I wasn't able to brace myself for the check. And so I messed up my shoulder and my neck a little bit, but it was great of the club to let me go back home and just kind of get a little downtime with the family and some friends and allow the injury to heal. And now I'm back and I'm really excited to hopefully be playing in a couple weeks again. Yeah, what were the things that you did back home? Well, the first 2 weeks I wasn't able to really do too much, and so it was just a lot of couch time and just spending time with my mom and dad, my grandparents. And end of November is Thanksgiving for us back in the U.S., so we had a nice family Thanksgiving in Minnesota. And it was just nice to do some family things while I was just laying around healing. And now you're back in Finland and almost back to game shape. What are things you can do now, and how long it's going to take for you to play? We're hoping in a couple of weeks here after the national team break, if all goes well. And right now I'm working with Pire and Kaitsu and Tomek Valtonen and our coach, and we're doing things on and off the ice and trying to keep my condition at the proper level, and also making sure my shoulder's strong enough for game time. And we're pretty excited the way things are heading right now, and I'm really jacked up to get back on the ice. And nice to see the guys after a few weeks. Yeah, it's incredible. It's pretty quiet when you're at home by yourself, not coming to the rink every day, and it's one of the first things you miss. So it's definitely fun to be back in the locker room with the boys. Okay, thanks a lot, Ben, and we look anxiously to see you back on the ice. Awesome, thank you.